niin, pääsin taas kameran varteen. Kiitos vaan kaikille noista erittäin lämmittävistä palautteista ja autoitte nyt, että pääsen jatkaan tätä. Nythän täällä niin on sitten kotikisat ja siihen valmistautuminen käynnissä. Mennään katsoa, että löydetäänkö me kuski täältä jostain. Täällä on renkaiden purku menossa ilmeisesti käynnissä. Ja itse kapelimestari löytyy täällä. Mitenkä menee? Hei! Mikäs tässä? Valmistellaan ahvenistoa. Ja auto on kyllä Seinäjoen jäljellä täällä näin. Ei sille ole tehty mitään, kun ei siinä ole ollut oikein mitään vikaa. Rengashommia tossa tehty. Te tuossa samalla paljasti, niin kun sä pölähärisit paikalle. Teillä on jotain muutoksia tehtiin täällä nyt. Ei mitään isoa. Tuota vaan vähän kapeampia vanteita. Miten se toimii? Ei mitään sen isoa. Onko nää nyt eka kertaa testissä tänne kisaviikonloppuun vai pääsitkö testaamaan sitä tuolla? On meillä aikaisemminkin ollut ja sitten meillä on muutamat noita tommosia. Mutta nää suurin osa näistä leveistä jätetään nyt pois ja laitetaan noin kapeammas tilalle. Testaillaan vähän tuossa. Sitä on saavuttu pelipaikoille. Sitä on saavuttu. Miltä näyttää? Täällähän on niinku ihan mastersi tunnelma. Vähän on ahvenista muuttunut. Aika makea kyllä. Kyllä oli sisäylpeä, kun olis vielä katsomassa. On pilttuu pystyssä ja vesisade lakkas. Lakkas. Suurin piirtein. Joo. Kaikkien täytyy käydä autopesulla vielä, niin päästään paraatiin kohta. Mennään Hämeen linnalle. Varmaan joku 15 auton letka. Siellä on pieni meet and greet. Siellä on ihmisiä tällä kelillä toivottavasti. Kävit ilmoittautuun äsken jo. Joo, kaikki on hoidettu. Minne on Juha matka? Mennään kokoukseen. Ensimmäinen kokous. Hei, yksi juttu, mistä mä aamu nyt lähti huonosti käyntiin. Ne on lyhentänyt rataa. Ei tuu hyppyä. Mä menen kuljettakokoukseen valittaa siitä. En tykkää. Why? Good morning. I'm driven. Yeah, I know, but let's talk about it together. But you know what I'm worried about? With this kind of grip, sideways jump, it can be really It's hard not a jump. for the it's not a for jump. the drive shafts, gearbox, and everything. But it's not a jump.
It's like if you go totally outside, maybe then a little bit. And someone can. Still, it's Drift Masters. I know. But there's also like a route for the spectators outside after 2 barriers. You should still let us try that Okay. today. Okay. Let's start. Let's start. It isn't like decided. Yeah, we do it, but Yeah. let's start. If the Finnish series can do it, Yeah. Some unwanted endings, early endings for drivers who will lose their drive shaft mid-battle, or another type of damage to the car mid-battle and losing the whole race because of that. We did not see like necessary risk, and we do not want to push you in that kind of risk. The second problem was that there is quite a close wall just after the landing of the jump. Doesn't jump. If you go totally outside, maybe then a little bit. The line you have drawn is like a small. Yeah, that's what we started to work with the last corner, that we will get rid of the jump or make it as small as possible. That's why we draw it in a way how it is, as you can see now. But then still the concern of damaging the cars and having like preliminary ending of the competition for a lot of drivers was at the end still stronger, because still you're running like a lot of grip, a lot of power, and there's high possibility of losing drive shaft exactly at that spot. Kuljettajakokous on ohitte, niin mitäs Tuomas on nyt Mistä? mieltä? Se tuli jotain uusia ohjeistuksia vähän ja layouttia muutettiin alkuperäistä suunnitelmasta. Nössöratkaisu, ei muu muuta. Onko paljon esimerkiksi SM-rataan verrattuna, niin tuliko siihen nähdä paljon muutoksia esimerkkinä? Mä muistan, onko meillä edes ollut sisäklippiä toisena? Ei vissi ole ollut, ei sitä ole tarvittu. Seuraava sisäklippi on hieman luompana. Sitten tonne on lisätty sisäklippi Vallin ja Vallin väliin. Se on itse asiassa tosi typeräs paikkaa. Sen näkee monesti tässä monella tulee se ongelma, että ne on liian sisältä ja silleen, ettei niillä ole enää tilaa tehdä suunnanvaihtoja, ne heittää perään seinään tavallaan pakosta. Mut joo, en mä tiedä. Vähän hassu leija, kyllä noi kundit se osaa ajaa, niin ehkä tosta jonkinlainen kilpailu tulee. Ja sä Tomi teet? No vähän kulmia koitetaan. No tää normaaleita kulmia säädetään auto alhaalla. No mistä? Päältäkö? Mikä on homman nimi? Käytetään öljyä vähän lämpimäksi ennen kuin painetaan öljyä vielä. Ja miksi kyseinen toimenpide? Vaihdetaan öljyä. Niin. Miksi? Niin. Meillä on uusi kone. Nyt yksi kisa ajettu tuolla öljyä. Sen takia oikeastaan vaihdetaan. Harvemmin tulitte näkee. Nyt päästään semmoisen asian kimppuun, kuka on yleensä tällä kameran toisella puolella. Ei ja juhis! Huomenta päivää. Kui se on päivä sujunut? kai se tästä lähtee käymään pikkuhiljaa. Noniin. Lämmin on ja No joo, tää on tämmönen peruslämpö vasta. sun hatusta päätellen niin ollaan. Aurinko paistaa vaan niin terävästi täällä. Se on se ehkä enemmän se ongelma. Kuumaa on vielä. Onko tää nyt hei muuten GR1 vai GR2, mikä tää laitettiin tää uusi motti? Tää on 2. Ykkönen makaa totalle. Juu. Mika kyllä haki ton kannen keskiviikkoiltana, kun senkin sais kasaan. Niin, se on käytännössä niinku kasausta vaille valmis. Joo, ei siinä maa. Matias oli niin laiska, että se jaksanut torstai perjantai välistä kasaan. Niin mä en jaksanut viedä 11 aikaa vielä pajottaa tämän kanssa kiinni. No on se pienestä kiinni sit. Oh.
Ja olin siis vielä eilen töissäkin. Mitä Mika touhuat? Suodatinta polttaa. Öljysuodatin huolta. Uudet öljykoneessa ja suodattimet on huollettu ja 12 vetoi. Joo. Joo, turbon suodatin. Ja säästää ahtimen. Oikeesti. On peli. Säästänyt meiltä jo yhden. Sitten se on let's go. Millä feelingillä? Vielä ihan hyvä. Nähdään. Hei! Hei! Se kaikki toimii. Viimeis kun oltiin täällä, niin häytettiin moottori. Eikä me enää. Ei, kyllä se on nähty jo se. Hai. Nyt on välitys on vähän pidempi kuin aikaisemmin. Sen takia, että se ei olisi ihan niin lähellä rajoittajaa tuossa ekassa kurvissa. Kaikki toimii. Tällä autolla ei ole täällä ikinä ajettu tällä GR2. Tää on nopea rata varmaan, missä sillä on ajettu. Hyvä siitä tulee. Kuljettajakokouksen jälkeen, niin mikä olit rinteessä katsomassa, niin onko layoutti kovinkaan eri niin kuin verrattuna, kun on SM:kin täällä ajanut, niin pikkasen toi entry on tehty vähän kapeammaksi, niin ei saa ihan niin isoa heittoa tehtyä. Sitten muutama klippi on vähän vaihtanut paikkaa, mutta ne luultavasti muuttaa toiseen reeniin niitä pikkasen vielä. Mutta niitä harmittaa vähän toi ylitys, toi nypyn ylitys, että vaikka mä saan sen suurin piirtein sujumaan, niin mä kyllä ajattelin ajaa sen ylityksen sitä joka tapauksessa. Eli näytät, että kuinka tää homma hoidetaan. Siellä ei eessä, niin meidän mennään reenaan ja katsotaan sitä. Mikä fiilinki? Ihan hyvä. Vähän on erilainen kyllä kuin aikaisemmin. Auto vai rata? Rata. Eka sisäklippi on varmaan 1,5 metriä ulempana. Se aiheuttaa sen, että siinä on enemmän jarrua tuossa ekassa klipillä kuin mitä aikaisemmin meidän layoutilla on ollut. Mutta se on huonompi. Mut täytyy koittaa. Onko meillä mikä tilanne?
hävisi vähän poveriautosta. En osaa sanoa. Ei näy mitään. Mitäpä helmistuu? Kaput. Laakerit. Ne muille. Toinen vaihtoehto on, että se toki täällä on, jos se laakerit on paljon, niin sehän on tuolla joka paikassa. Voi olla vaikka tämmöinen paikalla. Tänään mun mielestä saadaan vielä vaihtoehtoja. No niin, Dani, miltä tuntuu olla mediahommissa? Kunnia asia kyllä. Sä sait hyvää kommenttia tuolla YouTubessa, että sä oot tehnyt hyvää duunia. Joo, iso kiitos siitä kaikille katsojille ja kommenteista, että jaksoitte kommentoida. Ja te oikeastaan mahdollisti myös tänne, että mä kelpasin Juhikselle myöskin apukaveriksi tänne kotikisoihin nyt, eli iso kiitos siitä. Se on hyvä, niin mä voin vaan keskittyä tuottamiseen, niin sä voit kuvata. Niin tää menee ihan hyvin näin, ja editoimiseen. Onnistuu kyllä näinkin. Muistakaa vaan kommentoida, että Juhakin huomaa sen, että mä kelpaan. Helposti. Saadaan vähän erilaista kontsaa välillä. Niin Joo. kun oot liian pitkään tehnyt samaa hommaa, niin sit tulee samanlaista. No niin, ei mitään. Katsotaan mitä tulee. Katsotaan. Pitäis nää paljon vaihtoehtoja. Lähteä siihen. Sitten keksis jollain... Tää voi luopumaan monesta. Mä kyllä tiedän, meillä on kuljetuskalusta oistus vähän matkan päällä. Meillä on kyse yksi kädessä. Se olisi huollettu autot kyydissä. Eikö tuossa ole trailereita tuolla rivissä? Joo, mutta kun mä en ole tossa... Niin siellä on niinku 3 auto varalla. Meni Nissanikin sinne. Ottaa vaan puskuri irti, niin kyllä... Riittääks leveys? Ei toi mun mielestä paljon leveämpi. Se olisi pyöristä. Joo, on kato, kun se on 6 metriä pitkä ja... Onks se, ei se ihan kai 2,5 tota. Jos tässä on lähempänäkin, niin... Mut se vaan tarvii joku veto. Varmaan lähettävä sitten ajelemaan sinne. Mikä on siinä laatikossa siellä varastossa? Aloitetaan. Paljon parempi fiilis. Tulee korkeasta tunturi ilmanalasta, niin jäähyttää. Kyllä. Täällä on enää... Siellä on ruokaa, nyt syödään ja lähdetään tallille. Se on näin. Pääseekö kyydillä vai tarviiko juosta? Miten se menee aina elokuvat? Oon nähnyt aikaisemmin kun... Ei mitään. Ja hei, tällainen kamera vielä, niin iso kiitos näistä. Ei mitään, olkaa vaan hyvä. Haluaisitko sä kertoa, kun tilannekatsauksen tännekin? Tää on nyt rekki. Se moottori ei kauaa kestänyt. Sitten mennään syömään ja tallille kasaan toinen auto kuntoon. Tänään saadaan vielä vaihtaa autoa. Tänään on extra treeni. Eli jos huomenna olisi hajonnut, niin huomenna ei olisi enää vaihdettu auto. Joo. Silloin olisi vaihdettu moottori, ei auto. Onhan meillä näitä. Niin. Tää nyt vaan oli muuten jo niin hyvä ajaa, niin ärsyttää vaihtaa. Ei se auto. Tähänkin voisi vaihtaa moottori, mutta siellä on kaikki röörit täynnä sitä laakerisilppua, niin ei viitti. Lähdetään talliin. Mikä? Aivan jääkylmä. Tän kerran voin annaksen maistaa, sun mielessä. Sä et tykkää ananaksesta? Ei se mun lemppari, mutta se meni. Kiitos. Ole hyvä. Mutta pitääpä muistaa tää ensi kerran. Tää mokasi. Yksi homma. Ei kun mä mokasin. Saako pieni tilannekatsauksen nyt sitten, että mitä tapahtuu? Laakeri meni siitä, niin miettii, on nyt helpompi tulla tänne tallilla vaihtaa toinen auto. Sen tilalle, että tästä puuttuu vaan kanssa laatikko. Laittaa kasaan. Niin tehdään nyt tällä helpompi korjaus.
ja varmempi. Eli tästä syystä ei vaihdeta moottoreja, vaan vaihdetaan koko auto. Lähdetään koko auto. Mieluummin haluaisin vaihtaa moottorin toiseen autoon. Haluaisin. Enemmän työtä ja sitten se, että jos siellä on sitä silkkiä. Mutta se toimii nyt hyvin taas siellä. Miksi haluaisit ajaa mieluummin? No nyt päästiin jo siihen rinuiksi siihen toiseen autoon. Näitä pieniä eroja. Se toimi hyvin. Huomenna on yhdet reenit ennen laittelua. Kyllä se pitäisi saada siihen. Eikö musta tuntuu, että se on vaan tavallisen ensin? Se voi, että se on siinä. Eikö tää käy paremmin kuin tää? Et voi vielä sen. Ei enää. Ei kyllä se käy silleen tästä. Älä vaan anna kaasaa, niin se ei kolise. Mitä mies touhua? Ne pitää aina putsata sitä, jos se käyttää pois ja laittaa uudet. Niin, siinä siis on tuolla päädyssä, kun vedetään pikkasen liimaa, ettei ne vuoda. Vanhat liimat putsaisi pois. Ja sitten vaan uudet liimat ja vetoja. Kyllä. Sulla on Stefan siis tuolla päädyssä. Joutuu yleensä laittaa. Ai okei. No. Tomi, mitä me tallilla tehdään, kun eikö me pitäisi olla radalla? Pitäis, niin. Se on mukavampi tulla remonttia tekemään tänne. Missä vaiheessa me ollaan nyt tällä hetkellä remonttia? Aloitellaan vähän kopperikasketti, että saadaan kansinahkaa vähän liimaa. Ja saadaan kansi nostaa paikalleen ja laittaa autonippuun ja lähtee hakemaan raileria. Ja toinenkin auto ton Ahvenista. Noniin. Oliko se toisessa autossa muuta kuin nyt sitten niin tuo edellä mainitut asiat? Siis tässä mikä täällä Niin, tallella oli, niin. ei oo. Tai ei pitäisi olla. Kulmat tarvii vielä kattoo siitä. Ja kardaania vissiin vähän hitsaalla tuo paikan päälle, kun on hitsivehkeet. Ja sinä meidän hitsari tuli niinku tilauksesta. Kuulin sanan kardania hitsaa. Silloin kun Matias pyydetään paikalle. Aikasana. Ja siitä tulee meille itse kuljettaja. Varsinainen Albert Schweitzer. Roomani oli luolamies. Mitähän asiaa sillä? Tätä on jotain perkeleen tärkeitä asiaa. Tämä on muuten aika jännä, että kun sanoo sen kardania hitsaa, niin hitsari tulee paikalle ja sitten kun puhuu, että auto puuttuu ja menee rikki, niin sitten tulee kuski paikalle. Fuck off! Siinä on Toyota. Tai kaksiin. Joo, mutta tässä on tämmönen. No en sano. Sitä paitsi se toinen on kyllä BMW. Niin. Ei me semmosia kuvailtu. Siinä on vaarin vanha Toyota ja sit siinä on Bemari. Kuljetus saapui. Te olette sähäkkiä. Kyllä. Työkaluja. Eikö teillä ole jotain muutakin, mitä piti tuoda kuin työkaluja? Hyvä. Niin mitä tapahtuu nyt? Nightbolt tulee kohta hakea autot 2 tuntia menee. Ja mitä arvioit, että joutuuko tää yö Timo sitten odottaa sitä vai onko nipussa siihen mennessä? No onhan se. Kauanko tästä vaiheesta yleensä menee, että auto on oikeassa käyntikuntoinen? No kai se just on pari tuntia suunnilleen. Niin tosta lähtee kello käyntiin. Täällä on hyvä musiikki. Tämä sanoo. Joo. Mä en vetoa mikä on melkein. Niin on Fanatic-jäsen Jani Merilahti, päivä. Päin. Mistä päin tulit? Sievistä asti. Ai että, tulitko yhdellä perseellä? Yhden kerran pitää. Oho. Johtuuko se syy niinku täältä? Onneksi tyhjäni vasta täällä Hämeenlinnassa. Äkkiä, kun tuohon on rengaskoneita, vehkeitä kaikki, niin äkkiäköhän sen korjaa sen. Niin joo.
Tavan tutkita, mistä se vuoteella tai koiran puskessa. Päivä! Saatiin kyyti Kilpurille. Kiitos, että tuli. Huomenta aurinkoisesta Hattulasta. Ääni on vähän mennyt, mutta ei välitetä siitä. Laittelupäivä ja sen takia lähdin tätä videoa ottaan, kun oli hyvän näköinen, kun herättiin porukalla. Omian näköistä, kun täällä aamusta heti, niin pikkufania. Siellä on ja siellä on ja. Kyllä. Joo, kuvattiin pyllystä ylöspäin. Niin. Lähdetään radalle kasaan mertsikojua ja katsotaan siihen sitten lisää. 50 on liha C. Ja sen jälkeen varikko avoinna heille, joilla on varikkolipu. Arlen. No on varmaan vähän kyllä iso. Päivää Juha, tähän päivään. Päivää. Toimijoita alueella on Millers. Millä miät teillä? Katajan liha ja ruisherkku. Mie vähän jännää, kun auto on nyt kokonaan eri, että noi pojat sääteli eilen kaikki pyöränkulmat ja muut ihan samalla lailla kuin tuossa toisessa autossa. Pitäisi olla hyvin lähellä samanlainen ajaa, mutta sehän se selviää vasta kun treeneissä. Meillä on yhdet treenit ja sitten alkaa lajittelu, että ei paljon aikaa tutustua enää. Joo, mutta muuten ihan ok. Ensimmäinen tai entry on erilainen kuin mitä on mihin on tottunut. Koska se eka sisäklippi on eri paikassa, niin se muuttaa. Joutuu pidempään roikkuu siellä vallilainen, kun lähtee ylös. Niin se täytyy nyt vielä hakea tuon treeneissä kuntoon. Kyllä se varmaan ihan hyvä tulee. Mitä näin eilen videoita, mitä kaikki muut on ajanut täällä, niin on kyllä makea nähdä. Niin kuin sanahan niitä Dean ja kaikki muut, niin meneekö hemmetin lähellä tuolla niin toisiaan jo toisissa reeneissä. Kaikki tulee kysyä, että miten tämä rata toimii ja näyttää vähän sorjalta ja muuta, mutta hyvin se näyttää sujuvan, niin kuin mä oletinkin, ettei täällä kenenkään tarvitse jännittää. Ei tää niin mahdoton rata ole, mutta se hyppy edelleen ärsyttää. Ajattelin vetää kyllä hypystä tänäänkin. Mutta eikö pitänyt paikkaansa, että viimeistään sitä klippiboksia pidennettiin nyt, että nyt tavallaan pitää... Maaliviivaa pidennettiin. Eikö maaliviivaa, anteeksi, joo. Ja tavallaan sun on pakko tulla luisussa siihen hypylle saakka melkein. 35. Katsotaan kuinka moni siinä painaa vielä kaasua. Katsotaan ainakin. Jäädään odottaa innolla ja palataan reenien jälkeen.
Ja viilinki hengästyttää. Ihan ok. Vähän vielä ajetaan. Joo, mä ajan vielä, katsotaan sitten. Päivää johtaja. Päivää. Minne matka? Hillille. Ihan ylimmästä. Oho. Ootko viihtynyt? Mä itse tulin ihan äsken. Mä juoksin tiimille kaikenlaisia asioita ja muillekin ihmisille. Mä tulin 3 tuntia myöhemmin kuin muumun poppo. Mut se on nyt pääasia, että sä oot siinä. On kyllä. Nyt on tiimillä on jäätelyä. Joo. On lautasia, ne on Hyvä. tyytyväisiä. Ja sitten faneille on sinappia. On. Niitäkin Joo. tuli. Ja jopa hindastu sinne telttaan. Se oli kova. Joo. Eli nyt lähdetään syömään, sitten lähdetään kannattaa niin rintainen lajittelun voitto. Joo, näinhän se on. Noniin, mennään näillä. To go back on the line to another Finnish driver, it is of course the man that designed this track. Yeah, and the man that swapped cars overnight. Last car blew an engine and he's 15 minutes away, so just came out and said, hey, I'll bring my next one. Of course, Juha Rinnan off the line, that Toyota GR862. Jay-Z fires it in, 1,003 horsepower as he now lights up the circuit, climbs up the hill. And what can Juha Rinnan do in front of the home crowd as he gets that car a little wiggly in outside zone 5, but cleans it up for 6. Now looks for the transition on the left foot brake, gets it done on the throttle nice and early for Juha Rinnan as he stands on the accelerator across the line. Yeah, a driver that probably has more laps here than anybody else. Yeah. I can't 100% confirm that, but I know he's not far away. And being able to check back in. Yeah, well, there we go, an 87.7 for Juha Rinnan. Style being the big one to clean up on that one. Yeah. We thought he was completely out this weekend. Juha Rinnan, an 87.7, currently sits in 27th position. We didn't think he was going to be able to make it out in competition, but he is back and he is fighting as he flicks that car to initiation. As Juha Rinnan opens up the throttle and lights off the tyres on the back of this 2JZ Toyota GR86. Rinnan doing a good job there on outside zone 5, flicks the car down towards the wall, flexes the back, he's seen a wheel touch the wall, and did it upset him or can he keep into it as he rotates the car to outside zone 8, tags the wall again, stands on the throttle and across the line. I thought he debeated there for a moment, just the way the car was moving. And, yeah. I don't know if our drone was able to capture that. Yeah, there we go, and not an improvement at 82 dead. And Rinnan smiles and he says, well, look, I'm 26 for the moment, I can surely hold on to a spot in the show tomorrow. Just makes the mistake there. Vähän nostettiin painetta, että jakso paremmin mennä. Oli akrea ja hemmetisti enemmän, oli hyvä veto tuohon vallille saakka. Mä ajattelin, että nyt mä menen lähetän sitä vallia ja se osukin siihen. Vähän se. Mutta kurkaan takarenkaita, niin oli väärin vetää 2 vetoa samalla renkailla. Treeneissä pääsi, laittelussa ei. Meni vähän pitkäksi sitten loppuvaiheessa ja osui pikkasen valliin. Siitä tuli rankut, mutta muuten oli akrea paljon enemmän nyt. Ollaan kaaviossa, ei kovin korkealla, mutta huomenna ajetaan kilpaa ja kyllä mä tiedän suurin piirtein mitä mä teen tuolle autolle omistamaan. Täytyy alkaa ajamaan. Toimii.
Vesa. Huomenta päivää. Huomenta. Kuljettaa kokouksesta selvittyy ja... Joo, ei mitään ihmeellistä. Nyt tässä yritän pallita oppia ajamaan. Äsken tuli vettä aika paljon, mutta rata on ihan täysin kuiva. Mä oon vähän ymmällä. Ei haittaa, hyvä niin. Nyt ei pitäisi olla vähän aika vettä. Toivotaan, ettei tuu loppupäivät saa. Mitä se käy? Reenit alkamassa, niin tehtikö mitään muutoksia autoon eilisen laittelupäivän jälkeen? Hyvin pieniä. Ei mitään isoa. Pitää vaan saada vähän ätäkkiä nyt. Liidia jo, siis meidän pisteethän oli 87 jotain, joka oli aika alhainen, me oltiin 88. Mutta niinkin pienestä virheestä, kun yksi sisäklippi meni luultavasti parikymmentä senttiä liian sisältä. Ja noin 2 tuolla ylhäällä, niin sisäklipit on semmosia, että niitä ei oikein näe kunnolla vasta kun siinä niin sä oot ihan tosi lähellä. Se on hankala sihtaa niin. Niin jos mä olisin sen yhden saanut, niin meillä olisi ollut jo yli 90 pistettä. Tavallaan niin se oli hyvä veto. Ei ole niin liidissä tavallaan mitään isoa korjattavaa, että pitää saada seissi vaan kuntoon. Mika on kova kuski, se on Petran tälle voi hirveästi. Tulee tiukka kisa. Ja nyt se seissi on nyt se mikä ratkaisee. Liidit meillä on suht samanlaisia. Huomenta Matias. Huomenta Dani. Miten menee? Meillä menee oikein mallikkaasti. Multitsekit on tehty ja... Kyllä. Pikkasen haetaan lisää pitoa taakse. Katsotaan nyt miten tää poika ajaa. Me renkastaan maalla. Ihan ok. Viimeiseen mutkaan on vähän liian pitkä toi välitys, mutta eikä sitä voi lyhentää. Itse eritä tonne eka. Vähän pieniä heräämisongelmia siihen viimeiseen. Muuten ihan ok. Pääsi jo alussa, pääsi lähelle. Mikä oli tavoitekin, mutta nyt vielä se viimeinen mutka pitää saada. Meillä ihan ok, se itse asiassa vähän hankala. Käy vähän tutkiin ATK-vaikkeen. Peruspulttitsekillä selvitään, kaikki ok. Joo. Ei oo mitään. Pikkasen vissiin antilakia haluu muuttaa toi Juha. Täällä puhelimessa Samulin kanssa. Asia kunnossa. Joo! Noniin, sitten vähän nimikirjoituksia. Joo, meillä on Frozenin korttejakin täällä. Ice Kartinkin kortteja. Onko se niinku... Käydään Siellähän oli Mr. Ice Kart. Mennään teltalle ja myyntiteltalle hetkeksi. Aamun treenit vedetty. Joo. Muutama veto, 3 vetoa, 4 vetoa, 3 vetoa. Niinku 3 vai 4 renkaat. Varmaan 4 renkaat. 4 liidiä, 4 chassia. Ja ok, nyt sai ton entry paremmin. Vähän on tuo lopussa vielä haasteessa vähän liian pitkä välläri tonne loppuun ja vaihetta ei voi vaihtaa pienemmälle, sit se menee liian lyhyeksi. Vedätkö sä yhdellä vaihteella niinku? Joo. Muuten pitäisi välittää toi iso mutka niinku vielä pitemmäksi. Niin, se menee hankalaksi. hankalaksi. Pitemmäksi ja sitten tiputtaa mut. Kyllä. Tuo on aika hyvä tapahtuma. Porukkaa on jo. On ja nyt kelikin näyttää vielä siltä, että täällä saattaa olla jopa kuiva päivä tiedossa. Se olisi aika makea. Joo. Aamulla vähän pelotteli. Mä katsoin sadetutkaa, niin se taas näytti, että voi olla, että ei ole, mutta se on vissiin menee aika liki se iso sadealue tosta, että ehkä on, ehkä ei. Aamulla tuli vähän vettä, mutta se oli 10 minuutissa kuivaa taas sen jälkeen. Joo. No niin, mennään katsoa, onko tää porukka. On täällä porukka.
Tai kuulemaan, minkä takia Piskot tässä jatkaa, ei varmaan päästä, mutta kaivellaan siihen tietoa myöhemmin. Juuri näin. Kiitos kuitenkin Perkkilölle tässä vaiheessa. Todella näyttävää suorittamista. On kyllä. On täysin hehkutuksen arvoinen kaveri kyllä. Sitten päästään hehkuttelemaan lisää, koska nyt on täysin suomalainen battle. Vastakkain ovat Mika Keskikorpi laitteluiden sieltä 5 ja Juha Rintanen laitteluiden sieltä 28. Keskikorpi sarjassa 5, Rintanen 12, eli aivan siinä kärkiytimessä ovat kyllä molemmat kuljettajat, ja nyt on mielenkiintoista nähdä, miten Keskikorpi Rintanen parivaljakko sieltä tulee. Keskikorpi on ollut todella liikeessä tällä kaudella, aina ensimmäisen podiumissa tällä kaudella, ja katsotaan nyt sitten pystyykö vanha kettu Rintanen vielä pistämään kampoihin nuoremmalle kaverille, kun Keskikorpi sieltä tulee omaan liininsä. Rintanen seurailee siinä perässä hyvän näköisesti, pikkasen on sisälinja Keskikorvi vaan valitettavasti tuossa ensimmäisessä mutkassa. Katsotaan miten osuu puolenvaihto, ihan näppärän näköistä tulee, sitten saadaan linja leveelle ja Rintanen tulee siinä perässä ja tulee todella iso kulmaan Keskikorpi ja on kyllä suomalaiset tarjoilee nyt Suomi-yleisölle todella hyvää viidettä. Kyllä. Nyt saa koko rahalla katsella sitä, mitä tänne tultiin katselemaan. Viime vuosina saatu ajettavaksi ja nyt sitten Driftmastersinkin osalta koettavaksi. Sitten pari toistepää Keskikorpi ottaa pikkasen ennakon sieltä, että pääsee Rintasen perään. Rintanen on tunnetusti nopea ja kotirata on kyllä varmasti Rintaselle mieleen. Ja pystyy sieltä kyllä Keskikorpi vastaamaan. Rintasen kyytiin todella hyvin, tulee aivan kylkeen kiinni sieltä. Aivan vierekkäin tulee suomalaiskuljettajat, on Rintasella hyvä liidi ja siihen on Keskikorpi hyvä tähtäillä perään. Pystytäänkö sitten puolenvaihdossa pysymään irti toistaan? Ja nyt tekee Keskikorpi ison virheen siinä perässä. Rintanen suorittaa vakaasti vielä suoritustaan loppuun saakka. Ja sitten tulee puolestaan todella iso kulmaa. Rintanen sieltä sitten ajautuu Keskikorpi pahasti betoneihin ja nyt on kyllä sitten tukivarsia sosena ja on on draama, uskomatonta draama. Onks tää semmonen niinku underdogien päivä? No mä en kyllä Rintasta laskisi underdogiksi. No sarjatilanteiden perusteella? No sarjatilanteen perusteella kyllä joo. En mä tiedä, onko täällä enää top 3-2 ketään varsinaista altavastaajaa. Kyllä nämä kaikki kovia kuljettajia, mutta tavallaan se, että nyt tässä kohtaa rupeaa näyttää siltä, että ne, ketkä on sarjassa alempana, niin tykittää kyllä nyt näitä sarjakärkiä ulos ihan urakalla. Ja niin siinä käy. Juha Rintanen tästä jatkaa top 16 vaiheeseen ja ensimmäinen Suomi-kuljettaja. Hän on saatu nyt top 16 vaiheeseen. Ja varmasti maistuu kotiyleisö edessä. Aivan varmasti. Kyllä maistuu hyvältä. Maistuu meillekin. Sitten Toyota vaihteeksi. Seuraavana suomalaisten taistelu. Se on Puuppala vastaan Hämeenlinna maaottelu. Kyseessä suomalaiset drifting-fanit sieltä korostavat kunnolla meininkiä. Ja sitten sormia ristiin, että Jarkolla moottori kestää. Siinä on todella isoja ongelmia. Mainitsit tuossa kuljettajaesittelyssä, että ei ollut sielläkään omalla autollaan paikalla, vaan siihen edelleen vaihdettiin laakereita siinä hetkessä, kun sinne piti mennä. Nyt on laakerit vaihdettu ja sitten mennään. Sitten toivotaan, että nimenomaan tekniikka kestää ja ajamalla pystytään ratkoa. Kyllä tää on kyllä jännittävää nyt katsoa, mitä tässä tapahtuu. Todella isolla flikillä tulee kyllä tyylikkäästi ylhä siitä ja Rintanen lähtee seuraamaan perään ja katselemaan, että mihin suuntaan se Puuppulan mies työntää. Puuppulan mies työntää aivan järjettömän lujaa kyytiä. Sieltä Rintanen pääsee ihan imus. Nyt on kyllä hetken aikaa näyttää todella jännittävältä taas, mutta niin ne vaan pysyy hanskassa. Yleisö mylvii, meininki on kova ja kyllä vetää ylhä siitä aikamoisen liidin ja Rintasen on hyvä siinä seurailla. Kyllä ja noin vaan toiseksi. Vikalle vähän. Vikalla jäi hieman liian kauan. Alku oli hyvä. Jylhän liidi oli hidas, mutta ihan ok. Nyt saa puskee Karva lisää liidiä, mutta ajatti siististi. Mä uskon, että se jää jälkeen. Se heitto meni väärään kohtaan perhana siinä vallilla. Perässä ja ajaa elämänsä kotikilpailua. Ajanut varmaan ensimmäisen kerran driftingiä tällä. Ja toinen auto oli tallilla muutama kilometri päässä radalta.
Ja siellä oli moottori vielä useammassa osassa, se on koottu sieltä illan aikana. Ja nyt sitten toinen auto tosiaan käytössä, millä tänne kilpailuun lähdettiin. Ja katsotaan nyt sitten, miten toimii systeemit. Rintanen lähtee edelleen ja tulee hyvän näköisesti. Tulee kyllä jylhä siihen. Miten voi noin edes tehdä? Sieltä tulee kyllä ja Rintanen tulee todella leveällä hyvän linjalla. Nyt ajautuu kyllä pikkasen liian sisälle ja puskurin palaset lentelee sieltä jylhäautosta. Ja nyt ajautuu jylhä puolestaan todella sisälle. Ja onko niin, kestääkö tekniikka vai onko nyt niin, että alkaa teho puutumaan? Mutta oi, sitä ajaa päälle. Sitä ajaa jylhä ajaa Rintasen päälle. Mitä nyt? Ajoo meidän oma etupuskurinkin yli. Siellä tiimi miettii, että mitä. Katsotaan mitä. Ja kuulen nyt korvaani, että siellä nimenomaan nestevuotoa näyttää olevan Jylhä-autossa, joten ei päästetä nyt ajamaan tietenkään rata ympäri. Ja katsotaan kumpi suomalaista jatkaa sitten top 8 vaiheessa. Ja kyllä se on niin, kotikaupungin sankari Juha Rintanen jatkaa tästä top 8 vaiheeseen. Ja siellä tosiaan vastasi Kevin Piscotty, joten siellä on pari suomalaista autoa ja yksi suomalainen kuljettaja. Nyt kuten varmasti kotikatsomoinkin kuuluu, niin Suomi-yleisö, se on liekeissä, sillä Juha Rintanen on viivalla. Hän saa vastaansa Kevin Piscottyn ja nyt Finnish Drifting Fast painaa sinne niin täyden metelin mökkiin. Samalla lailla painaa kyllä kuljettajat täyden metelin mökkiin. 2 Toyota GR86 sieltä viivalta ja tulee hyvän näköisesti Rintanen siihen kylkeen kiinni. Piscotti antaa hyvän tilan sinne ja sinne on hyvä Rintasen tulla ja kyllä tulee näyttävän näköisesti. On härkäinen laite kyllä Rintasella, sen verran kyllä joutuu tuossa korjausliikkeet tekemään. Mitä onnistuu puolenvaihto? Ajoittaa pikkasen väärin, mutta pystyy korjaamaan sen sieltä kuitenkin täydellisen hyvän näköisesti. Ja sitten vielä viimeinen puolenvaihto ajaa Juha sinne kylkeen kiinni ja Juha ajaa Piscotti ja ajaa todella leveällä linjalla maalinviivan yli. Onko siinä virhe vaiko eikö? Oliko Juha paikalla? No oli se. Jeppa on hyvä ykkösmutka, pieniä korjauksia siellä, täällä ei täydellistä. Nyt helvetin hyvä liidi. Ja niin, että se sisäklippi ei mene sisältä. Piskoltillakin oli pari virhettä. Petoja. Nyt sitten puolestaan Juha Rintanen lähtee omaan liidinsä. Ja Kevin Piscotty lähtee perään. Kevin Piscotty edellä laitteluiden 13, Juha Rintanen 28. Nyt jännitys tiivistyy. Koko Suomi yleensä varmasti kannustaa nyt Juha Rintasta tästä. Ja Juha Rintanen tulee sinne entry todella komeasti, mutta tulee kyllä komeasti. Piscottykin aivan kylkeen kiinni. Joutuu pikkasen himmaamaan Piscottysin perässä, mutta nyt tulee Juha hyvän näköisellä linjalla. Ei suurempia ongelmia. Missään kohtaa vielä Piscotty tulee sieltä. Pystykö hanska? Piscotty tekee iso virhe, tulee suoralla autolla sieltä. Onko tämä Juhan paikka? Juha, nyt vedät sieltä niin oikein muuria pitkiä. Oi, todella iso kulma ajautuu Juha, mutta pystyy paikkaamaan Rukkasella ja Piscotty vielä siihen perään. Tapahtui todella monta asiaa todella lyhyessä ajassa. Kyllä. Kuule, Piscotty munas perässä just siinä kohtaa, mitä mä sanoinkin. Kyllä tää meidän taskussa on pakko olla. Oliko se paha moka? Oli. Riittävän iso. Mä vedin taas liian sisältä tän entry. Kyllä. Ja päätös tulee sisälle ja tästä parista top 4 vaiheeseen menee. Se on Juha Rintanen. Mahtavaa. Hyvä Suomi. Hyvä Suomi. Juha 4 parhaan joukkoon kotikilpailussa tässä vaiheessa. Ahveniston monttu räjähtää. On kyllä mahtavaa. Kovaa vetämistä ja vielä kun muistaa ne haasteet, että reeneissä laitteita viivalla. Kuljettajat ovat valmiina. Tolpassa palaa vihreä valo, sitten saa syöttää. Sirpa lähtee ensin keulille. Juha Rintanen sinne perään. Ja nimenomaan nelosvaihdetta kaappiin. Siinä Rintanen katsoo mihin mennään ja ajaa suoraan kylkeen kiinni. Hetken aikaa näyttää, että ajaa päälle. Ei aja, pystyy siinä pysymään kuitenkin juuri erossa Sirman kyljestä. Pikkasen jää sen jälkeen, joutuu vähän jatsailemaan siinä. Mutta Sirma tekee kyllä todella vakuuttavaa työtä ja on kyllä järjetön määrä pitoa vehkeessä. Molemmat tulee etupyörät ilmassa sieltä ja pystyy tekemään Rintanen vastaamaan. Kyllä Sirma liidin todella hyvin ja pistetään todella paljon pitoa ja sitten mennään Rintanen edelle. Benedikti Sirma perään. Katsotaan nyt Rintanen painat semmosen liidin siihen, että heikompia hirvittää. Sieltä lähdetään kohti entryviivaa ja mitä tapahtuu? Osuma heti. Ennen kuin ei saatu tuon vinossa ajoko Sirma nyt päälle. On aika rajun näköisesti ainakin Sirman keulla. Se tapahtuu. Kyllä siellä Sirpa ajaa mun mielestä päälle ja tossahan on siis hidastusalue myös tuossa entryssä ja sitä aikaisemmin speksattiin tässä jossain muussa vedossa, että hidastaako liian myöhään ja nyt ollaan kyllä hidastusalueella edelleen. Ihan heittämällä. Kyllä. Kovaa haetaan tulosta. Suomi Drifting fanit heräävät henkiin kun pääsevät kuviin. Se on oikein. Kyllä. No niin, päätös on saatu. Tästä parista finaaliin menee. Kyllä se on niin, että Sirpa menee finaaliin ja
No, pronssi Juhalle. Se on meidän tavoitteemme. Kyllä. Ehdottomasti tässä kohtaa eikä mitään syytä huoleen. Nimittäin kyllä Zirbaki on ajanut todella hienoa kilpailua ja on kyllä ansaitusti. Yeah, on sorry that finaalissa. it took that long, but we needed to look into it. Problem of this situation is that there's mistake from both drivers, and we just need to find out who is more to blame. We even went back to look at the contact between Kuba and Diogo to compare it with this one, but here you can see that Juha is way too early on the handbrake, and the slowing down is even more visible. So we put the mistake on Juha on this, even though we still believe that mistake was on both drivers. Juha, vihdoin ja viimein odottelu ohi, Randalu tulee boksiin. Homma selkeä, ajaminen siistinä ja täysiin. Hakkaa siellä rattia tavaramerkinomaisesti ja pumppaa itteensä adrenaliinia mahdollisimman paljon, koska nyt mennään. Oliver Randalu lähtee liidiin, Juha Rintanen chaseen. Nyt voi tapahtua mitä taas, suomalaisyleisö seisoo, jotta kannustaa. Oliver Randalu pistää ison kulman sinne ja Rintanen ampuu kyllä itsensä sinne sisälle. Jää pikkusen kauemmas nyt, että tässä kohtaa ei pääse aivan siihen oveen kiinni. Katsotaan miten sitten toisinpäin kun mennään, että pystyykö Randalu tekemään parempaa työtä. Randalu tekee todella hyvää työtä edessä. Rintanen tekee hyvän puolenvaihdon sinne. Randalu tekee myös hyvän puolenvaihdon sinne. Ja nyt aivan puskurista kiinni. Oli hetken aikaa näytti siltä, että autot on pakko osua toisensa, mutta ei osu. On ehjät vedot siinä, niin nyt toiset samanmoiset perään. Niin ne on aivan kohta. Nyt on mahdollisesti molempien kuljettajien viimeiset vedot, jos ei tämä ole anteeksi mene. Katsotaan mitä tapahtuu. Toivottavasti tästä tulee ehjät vedot. Toivottavasti kaikki menee niin kuin kuuluukin. Rintanen sieltä paiskaa peli. Vino Randalu tulee aivan kylkeen kiinni. Pystyy kuitenkin tasoittamaan ajonsa siihen perään ja kyllä tulee Randalu. Tulee kyllä todella kovan näköisesti, mutta niin tulee kyllä Rintanenkin. Rintasella on hyvän näköinen linja. Siellä Oliver Randalu jää pikkasen perään. Pystyykö sieltä vaihtaa puolen? Pystyy vaihtaa todella näyttävästi puolen sieltä. Rintanen ajaa omaa ajoansa siinä eikä paljon kiinnosta ja huomiota siihen mitä Randalu perässä tekee, mutta kyllä on vahvoilla kyllä molemmat kuljettajat. Nyt on mahdotonta sanoa kumpi tämän vie. Juha, se oli hyvä liidi. Huono juttu oli se, että Randalu tuli koko ajan kupeessa. Perkele. Tää taitaa olla sillä. Se on mitä on, parhaani yritys. No, mutta oli hieno liidi. Nyt tulee päätös ulos. Kumpi tästä ottaa pronssia? Tänään pronssille ajaa itsensä Oliver Randalu ja Juha Rintanen todella hienosti neljänneksi. Joten isoa kättä kyllä nyt kotiyleisöltä. Noniin. Kiitos. Kiitos. Yritätkö ottaa nopeasti? Joo. Jatketaanko me siitä äskeisestä? Sano vaan, ota alusta. Noniin, kisa-ajat. Nyt mitkäs fiilikset? En mä pysty puhumaan, kun nämä yhdet sankarit on tässä ensin. Late kuuntelee täällä. Niin no. Ai siellä varmaan hyvä meininki. Joo. Noniin, kisa-ajat. Mitkäs fiilikset? On tosi hieno fiilis kyllä. En odottanut ehkä tätä suoritusta, mutta totta kai toivoin. Oli tosi pienestä kiinni, että oltaisiin päästy pitemmälle Sirpan kanssa ja sitten Oliveri sama homma. Ei voi mitään. Nyt auto toimi hienosti ja ihan supermahtavaa oikeasti tää Ahveniston meininki, mitä täällä on ollut ja ei ole tullut vettä ollenkaan tänään, vaikka piti olla märkä päivä. Niin on kyllä kaikki on ollut niinku radasta ja kaikesta ihan superinnoissaan. Kyllä, oli hyvä keli ja tarkeni ja porukka oli ihan sikana ja kaikki toimi ainakin päällisin. Joo, siis järjestäjät on ehdottomasti sitä mieltä, että tästä niinku tulee iso juttu ja ensi vuonna jatketaan vielä isommin. Ja toivotaan, että nyt kun vähän näkee mitä tää on jengi, niin ensi vuonna meillä on 20 tonnia rikki Ahvenistalla, eikö? Ja vielä oli tilaa hyvin mäessä, että ei olisi läheskään täynnä. Kyllä sinne mahtuu ja mä veikkaan, että se ei jää siitä kiinni. Sami tekee lisää katsomoita. Rinteeseen mahtuu ja se tekee sinnekin vielä. Se on nyt tehnyt paljon hommaa, että on saatu näinkin paljon katsojia ja niinku, ei ole 20 vuoteen ollut tämmöistä määrää Ahvenistalla, niin tää on niinku kaupungille ja kaikille hemmetin iso juttu. Kyllä. Hemmetin iso juttu, että on saatu järjestettyä. Joo. Tässä on näköjään fanit odottaa nimmareita, niin otetaan vielä ihan nopeasti siitä Sirpan kanssa osumasta, niin lyhyt kommentti siitä. Joo. Mielestäni tein suht samalla lailla kuin aikaisemmin sen entryn. Mulla on ollut ongelma vähän, että mä en siihen sisäklippiin, mä menen vähän liian sisälle. Nyt mä yritin ottaa varmasti sen tarpeeksi ulos. Mä olin just oikealla linjalla. Mutta niin kuin Sirpa sanoi meille myös, että hän tuli liian aggressiivisesti.
Mutta mä jarrutin käsijarrulla ennen jarrutuspaikkaa, eli ennen kuin alkoi diesel zone. Ja se on helppo tuomita siitä mun virheeksi, eli se tuomittiin ihan oikein, eli me hävittiin se. Mutta vaikka mä olisin jarruttanut sen 5 metriä myöhemmin, niin Sirpa olisi silti osunut meihin, koska se tuli niin kovaa. Mutta tää on tämmöstä. Se meni meidän piikkiin. Ja Oliverin kaali vähän, se ajoi paremmin Chase ilmeisesti, mä en nähnyt niitä vetoja, mutta se oli perhana just siinä sisäklipillä, niin se oli 2-3 metriä liian ulkona. Mä ajattelin, että ne siitä olisi rankassut sitä, mutta ei se mitään. Oltiin 4. sijaa. Mä oon tyytyväinen. 2 viikon päästä Riika. Sitten täytyy vetää taas kovaa. Joten toivottavasti auto pelaa. Se pelasi tänään hienosti ja eilen. Sillä mennään. Joten nähdään Riikassa. Sitten päästään sit fanihommiin. No niin, kiitoksia. No niin, heippa. Otetaan. Joo. Tarkeneeko? Tarkenee. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.